Okei. No, mä olen Riikka Virtanen I'm Riku Virtanen. ja nyt jo kohta juhlimme vuosi siitä, kun kurssikielenpäivä on hyväksytty. And soon a year has passed since the adoption of the Day of Deaf Blindness. Voin huomata, että se on alueellisesti Suomessa ja Euroopassa lisännyt tietoisuutta kurssikielistä. I can see how this has increased visibility and awareness in Europe and in Finland about deafblind people. Itse ainakin, että se on hieno asia, koska se on poliitikoille selvä työkalu kertoa, miksi kurssitietoisuudesta on hyvä puhua. Aikaisemmin tällaista työkalua ei ollut. I think personally it's a really great thing because it allows politicians to have tools to talk about deafblindness in a way that they couldn't before and raise awareness on these issues. Myös huomaan, että koska kurssikieleen päivä sattuu olemaan kesällä, niin se on myös useille järjestöille hyvä tilaisuus järjestää ihmisille mahdollisuus tavata toisiaan. Ja se on hyvä sosiaalisen kanssakäymisen vuoksi. Also, because the Day of Deaf Blindness is during the summertime, it gives many associations the chance to meet and engage with each other, and I think that is a very nice thing for them. Kurssikielenpäivä siis näyttää olevan meille kurssikielet tärkeä sekä sosiaalisesti että osana yhteiskuntaa. So the Day of Deaf Blindness for us deafblind is a way to be social and also to engage in community and social and political awareness. Näistä mainituista syistä olen hyvin iloinen, että kansainvälinen kurssikielenpäivä on kansainvälisesti voimassa. So for these reasons, I'm really glad that the Day of Deaf Blindness is now internationally recognized. Kiitoksia. Thank you.